Hei taas kaikki karavaanarit ja muutkin kanavalla eksyneet. Ei tullut kesä vielä. Tuossa oli viime viikolla niin kaunista ja lämmintä, että sitä ajattelin, että nyt kohta on koivut lehdessä ja niin edelleen. Mutta tässähän tuleekin takatalvi, eli tälläkin päivällä on kovasti luvattu vesisadetta ja mahdollisesti jopa lunta tänne etelään. Mä päätin kumminkin lähteä vähän reissun päälle ja tein tämmöisen päiväreissun. Mulla on tuossa pieni tommonen, ei nyt voi sanoa unboxaus, mutta pieni esittely, niin pitäähän se nyt esitellä sellainen. Marita sanoi, että ilma on niin huono tuolla ulkona, että hän jää kotiin ja tekee omia tehtäviä, niin mä lähdin vähän ajelemaan itäiselle Uudellemaalle. Tarkemmin sanottuna tuonne Emäsaloon. Siellä on Emäsalon eteläkärjessä tämmönen Uuvin alue, kun oliko se Vardags? Unden vai joku tällainen, Varlaaksunden tai joku tällainen. Oho, mitäs se siellä piipittää? Okei, okay, ylinopeutta ajetaan, on hurjaa. Mä oon sen niin pienelle se näköjään virittänyt, että se piippasi sen takia. Ja nythän saa kai ajaa kohta 120. Matkailuautoillahan on nykyään vapaa nopeus, jos ei siellä takana ole mitään kylttiä. Et tällä saa ajaa ihan niluja, kun tällä pääsee. Mutta en minä aja kyllä yleensä kolikovaa. Joo, mä lähden käymään tuolla Emäsalo eteläkärjessä ja kävelen siellä vähän rantakalliota ja otan tuossa grillin esille ja grillaan makkaraa ja kuvailen vähän miltä näyttää Suomenlahti Emäsalon kärjestä. Joo, ei ole mikään kaunis ilma, mutta vielä ei saada vettä. Mä ajattelin, että lähden tässä, kello on vajaa 12, lähden vähän se niin ennen puolta päivää liikkeelle, niin kerkiää grillailemaan makkarat ennen kuin alkaa vettä satamaan. Se nimittäin tuolta lännestä lähtee tulemaan se vesisade. Jatketaan matkaa ja palataan asiaan. Tällä hetkellähän tuo keli näyttää olevan vielä ihan hyvä. Ei saada vettä yhtään, tuulilasi on aivan kuiva. Tosin taivas on sen näköinen, että kyllä sieltä vielä vettä tulee. Ja tuolta selän takalta se niin sanotusti saderintama on tänne itäänpäin tulossa. Mut muuten näyttää ihan semmoiselta mukavalta ilmalta. Lämpötila on 6 astetta auton mittarin mukaan. Ai niin, mun pitää näyttää, että mäkin olen saanuttanut autolla tämmöisen jonkinnäköisen tasaraha-etapin. Eli autolla on ajettu nyt hiukka yli 100 000 kilometriä. Käyttö on otettu tammikuussa 2018, eli kyllä sitä parikymmentä tonnia vuodessa on tullut ajettua. Että semmonen saavutus on autolla tehty. YouTubellahan me tehtiin vähän toisenlainen ennätys ja se ei ollut mikään ennätys, mutta siitä ei sen enempää. Joo, me ollaan menossa Emäsaloon ja meitä kotolta on matkaa sinne semmoinen vajaa 60 kilometriä. Se on just semmoinen sopiva päivämatka. Ja toivotaan, että kun on tämmöinen huono keli ja vesisadetta on luvattu, niin siellä olisi aika rauhallista. Marita sanoi muuten aamulla, että hänelle ei oikein makkara nyt maistu. Joo, hän jäi kotia. Kotihengettäriksi, vaikka joskus sanoinkin tuossa pari videoa sitten, että eihän mikään kotihengettäri ole, mutta kyllähän kodin siistinä pitää ja laittaa mulle varmaan hyvän päivällisen silloin, kun tuun kotia takaisin. Suomeen on viime aikoina levinnyt semmoinen kiinalainen verkkokauppa kuin Temu ja sillä on aika aggressiivista tuo mainonta ja minäkin olen siihen muutaman kerran jo retkahtanut. Ja tuo tuote, jonka ajattelin tuossa grillausta ennen teille esitellä, niin se on hankittu tuolta Kiinasta. Erikoista siinä tällä hetkellä on se, että en tiedä mistä tulee, mutta suoraan tulee kotipostiin nämä kaikki lähetykset ja rahti vapaasti. Kestää semmoinen vajaa viikon verran, niin tavarat on Suomessa. En suosittele sieltä ostamaan, siellä nyt pääsääntöisesti jotakin rihkamaan, mutta kaikkea pitää kokeilla kerran paitsi jotakin. Mukavaa tuossa hankinnassa, jonka tein sieltä, ostin muutamia tuotteita, niin mukavaa siinä oli se, että tosiaan he lähettävät pienetkin tilaukset, alle 40 euron tilaukset, niin rahti vapaasti Suomeen. Sitten heiltä löytyy semmoisia tuotteita, joita esimerkiksi Suomesta ei löydy. Tämä tuote, jonka tänään esittelen teille, niin sitä ei muun muassa Suomesta saa mistään. Saksasta oli ajatellut sen yhdessä vaiheessa ostaa, ja siellä se olisi maksanut hiukkasen alle 20. Eli Saksan Amazonista. No sama tuote löytyy sitten täällä verkkokauppa Temusta ja se hinta oli vähän alle 10 euroa, eli taisi olla joku 8 euroa. Niin kyllä se oli aivan selvää, että mistä tällainen hankitaan. Tuote on sellainen, että en minä sitä tarvitse, tuskin tulee sitä hyvin usein käyttämään, mutta pitihän se kokeilla, kun ei se tuon enempää maksanut. On kiva aina katsoa, mitä kaikkea ihminen mielikuvituksessaan voi tehdä helpottaakseen omaa ja muiden elämää.
hyvin usein ne menee aivan maton alle, eli ei se toimi. Mutta katsotaan, miten tämä toimii. Tai mä tiedän, että se tavallaan toimii. Olen sitä hiukkasen jo kerran testannut. Jatketaan matkaa. Siinähän meillä tuleekin Emäsalon liittymä seuraavaksi 500 metrin päässä. Päästään pois tältä ruuhkaiselta moottoritieltä. Tämä alue, jolle ollaan menossa tai jolle olen menossa, niin sehän on noin tämmöinen Uuvin ulkoilu- ja virkistysalue. Ja Uuvihan on lyhenne sanoista Uudenmaan ulkoilu- ja virkistysalueyhdistys. Eli Uuvilla on hyvin paljon tämmöisiä ulkoilualueita ja tämmöisiä luontokohteita, jossa voi päivällä käydä virkistäytymässä. Heillä on aika paljon myöskin noita merellä olevia saaria, eli silloin kun me vielä veneiltiin, niin me käytiin hyvin usein niissä saarissa. Ja sieltähän saattoi löytyä joskus jopa sauna, jonka itse sai lämmittää, ja kun sen lämmitti, niin seuraavat sitten lisäsi vaan puita, ja aina oli sauna lämmin. Ja heillä on todella paljon näitä saaripaikkoja, mutta on heillä nyt täällä mantereellakin niitä, ja me ollaan Maritan kanssa jonkun verran niitä hyödynnetty. Sillä tapaa, että käydään joskus päivisin kävelemässä jossakin paikassa. Tämä on yksi niistä, tämä Uuvi, tai tämä mikä Varnlaaksudden. Ja sitten siellä on yksi toinen paikka tuossa Emäsalon puolella. Niin siellä ollaan käyty muutama kerta ja sieltä on muutama videokin tehty. Ja tässäkin mä oon tehnyt yhden videon. Mä nimittäin siellä Rantakalliolla muistaakseni tein tonnikalapastaa tai jotain sellaista. Ja testasin mun uutta valurautapannua. Siitä on jo jonkun aikaa. Mä laitan tuohon ylös jonnekin. Videon siitä käynnistä, jos jotakin kiinnostaa katsoa, minkälainen video se oli. Sitä se minun uneni tiesi, eli nyt alkaa tulee vettä. Sehän on pikkasen aikaisessa, voisiko sanoa, tuo vesisade, koska säätiedotuksen mukaan vasta tuossa 3-14 välillä pitäisi alkaa täällä itäisessä Suomessa Emäsalon tietämillä satamaa, mutta tätähän tulee jo nyt. No toivotaan, että se on vaan pieni kuuro, tämmöinen niin sanottu ensikuuro. Mukavan mutkasta tietä tänne Emäsalon kärkeen, ja sieltähän saapui joku matkailuautokin, tai anteeksi, retkeilyauto. Hän oli varmaan ollut tuolla myöskin Emäsalon päässä niin viettämässä aikaa. Voiko on nättiä. Aletaan kohta lähestymään Emäsalon eteläkärkeä ja vettä vaan sataa. Kyllä tästä tämmönen vesisateinen päivä tuli. No? Koska tänne on tultu, niin täältä myöskin nautitaan. Joo, periksi ei anneta perhana. Joo, kyllä me jotakin keksitään. Tännehän on tullut tämmönen uusi parkkipaikka näköjään. Eli nyt ollaan Varnlaaksuddenilla. Tässä on tää vanhempi parkki. Uusi parkkipaikka on siinä. Ja sit kun mennään vähän eteenpäin täällä, niin täällä saattaa olla sitten toinen. Katsotaan, onko täällä yhtään enempää tilaa. Saadaanko autoa tänne? Tällä alueella nyt ei näytä hirveesti olevan. Tässä joku kaksi autoa. Jäädään tähän näin. Tuosta parista metriä eteenpäin, niin sieltä alkaa sitten puolustusvoimain alue. Ja siellä on portit ja niin edelleen. Joo, ollaanhan me täällä joskus käyty ja olemme tätä kuvannutkin, mutta kuvataan nyt tämäkin kerta vielä. Tuossa on hyvä paikka. Katsotaan, mitä me tehdään ja minne me mennään. Mä tuossa käyn ehkä vähän kävelemässä ensin tuossa ulkona ja katson, minkälaista siellä on. Ja suunnittelen, että missä menee makkarat paistettaisiin ja missä mä tämän ihmeellisen vempaimen sitten ensi esittelen. Voisiko sanoa, että se on Suomen ensiesitys? Mä en ole ainakaan nähnyt missään sellaista. Voin jo tässä vaiheessa sanoa, että ei pidä sitten kommenttikenttään laittaa, että turha kapistus. Minä tiedän sen kyllä itsekin, että se on turha kapistus. Ilman sitä olen pärjännyt tähän saakka ja pärjään varmaan tulevaisuudessakin, mutta kaikkea täytyy kokeilla, niin kuin tuossa jo sanoin. Huh.
Lähdettiin vähän katselemaan, että minkä näköinen tämä paikka nyt on. Mennään tuonne rantaan, jos nähtäisiin vaikka merta. Se täytyy todeta muuten, että kyllä nämä ulkoilualueet nykyään on todella kovassa käytössä. Eli vaikka on tämmöinen huono ilma, niin porukkaa tulee koko aika tänne. Ja nuo makkaranpaistopaikat on aivan täynnä. No mehän emme mitään nuotiopaikkaa tarvitse, meillä on omat nuotiot tuossa mukana, niin tehdään tuossa auton vieressä vaikkapa grillaukset, jos vettä alkaa satamaan. Jos ei taas satas vettä, niin me voitaisiin grillata täällä kalliolla rannassa. Aika kivikkoinen on tää rantapolku. Hienoja kallioita tässä. No nyt alkoi soimaan puhelin, niin täytyypä vastata puhelimeen. Se oli Marita, joka soitti. Ja voin todeta soiton jälkeen, että ei käy kaikki niin kuin Strömsössä. Eli mä oon tässä puhunut kovasti niin kuin makkaran grillauksesta ja et cetera, et cetera. Ja Marita soittaa ja kysyy, että onks nää sun makkarat, jotka on täällä keittiön pöydällä. Eli mä olin ottanut kaikki muut mukaan, sinapit, kaikki muut paitsi makkarat. Eli makkarat on tuolla kotona keittiön pöydällä, toivottavasti nyt jo jääkaapissa. Eli ei tästä reissusta nyt sitten tullutkaan makkaran grillausreissua eikä meidän uuden lelun esittelyvideota. Mutta koska nyt on makkaraa tarkoitus tänään grillata ja sitten myöskin tämä paikka esittää, niin kun mä lähden täältä kotia ulkoilun jälkeen ja oon juonut tuossa autossa kahvit ja niin edelleen, niin illalla sitten parvekkeella grillaan makkarat ja näytän, että mikä se mun vempain on. Niin saadaan tämä asia hoidettua. Mutta tällainen se on miehen pää, kun 70 tulee täyteen, että varokaa vaan kaikki 450-set. Kaikkea ei voi muistaa, vaikka olisi mun pitänyt makkarat muistaa, kun niiden takia tänne reissulle oikeastaan lähdin. Semmosta se on. Nyt me ihaillaan kaunista merta. On nimittäin todella hieno. Tuolla on noin makkaranpaistopaikat, niin aivan täynnä porukkaa, että sinne on turha mennä. Mä kävelen tässä kalliolla nyt jonkun verran. Tässä edessä näkyykin noin tämmönen piikkilanka aita. Ja sen toisella puolella on tällä hetkellä niin puolustusvoimien alue. Mun täytyy sanoa se, että mä olen tuolla käynyt. Kun olin aikoinaan kertausharjoituksissa, niin kävimme tutustumassa tuonne alueeseen. Siitä ei sen enempää, mutta voin todeta, että vaikka se kuolelta näyttää, niin ei se kuollut ole. Ei sulla ainakaan silloin kuollut. Käydään vielä tuolla ihan kärjessä katsomassa, että miltä se meri näyttää sieltä. Aika paljon sumua täällä on. Hienoja on tämmöiset märätkin kalliot. Täytyy vaan aika varovasti liikkua, mutta on se komeen näköistä. Tästä se pitäisi alas mennä. Joo, mä en laittanut edes mitään sen kummemmin vaellusenkaan muitakaan osuja jalkaa, että farkut jalassa tässä kävellä. Mä olin niin varustautunut tosiaan makkaran paistoon ja mietin jo tuossa äsken, että jos alkaa vettä sataa, niin otan hiukan markiisia ulos ja sen markiisia alla sitten grillaan. Sen lisäksi mä ostin eilen lauantaina semmoisen pienen kivan pöydän, jota voi käyttää just tommosissa tilanteissa, jossa vain hetkeksi haluaa jotakin tasoa jotakin varten. Tuolla kärjessä on tommonen, tai tuolla näkyy tuommoinen pieni kallion kärki, niin siellä mä aikoinaan sen videon tein, jossa minä ja Marita istuttiin kalliolla ja tehtiin risukeittimellä tonnikalapastaa tai jotain tällaista. Mutta niin kuin sanoin, niin mä laitan tuohon videon kuvauskentän tai tuohon ylös linkin sinne, niin voitte käydä katsomassa sen. Siinä samalla myöskin testasin tuommoisen valurautapannun, jonka käyttö sen jälkeen on jäänyt aika vähille, mutta toivotaan, että tänä kesänä saisi sitä muutaman kerran käytettyä. Ei näy sammakon kuin tuo tässä. Ei ole sammakon kutua. Tuolla ulapalla on tullut useamman kerran mentyä. Tuosta kohti itää Loviisa, Kotka, Hamina ja jopa Virolahdella käyty. Tuossa oli noin kolme kappaletta tuommoisia pieniä nuotiopaikkoja, mihinkä nyt yksi perhe mahtuu makkaraansa grillaamaan, mutta jokainen grillipaikka oli aivan täynnä. Mä oon joskus miettinyt sitä, että miten se on näillä alueilla, kun parkkipaikalle tulee 50 autoa, jos on perheet ja eväät mukana, niin sitten tullaan grillaamaan tämmöiselle alueelle, jossa on muutama hassu grilli. Joo, että tämmöiset asiat aina tuossa mielessä pyörii, kun katselee väen paljoutta ja sitten sitä, että miten vähän näitä tämmöisiä tulistelupaikkoja löytyy. Tuolla Virossa asia on täysin toisin.
siellä saattaa tuollaisella rantakaistalla, joka on 500 metriä pitkä, niin olla toista kymmentä tämmöistä pöytäryhmää pienellä katoksella ja sitten lisäksi semmoiset peltiset nuotiopaikat. Ja siellä porukkaa tosiaan on ja ne grillaa siellä, mutta sinänsä se ei ole meille koskaan mikään ongelma ollut, koska meillä on aina useampikin grilli mukana ja kyllä me saadaan makkarat. Nyt kävellään hetki tätä kivikkoa vielä ja sen jälkeen mennään autolle ja keitetään kahvit. Syödään munkki. Mä kävin ostamassa tuossa Lidlistä munkin, kun mä tulin tuossa matkalla, niin syödään se. Ja sitten mulla on yksi semmoinen tuote, jonka mä ostin Lidlistä tuossa eilen. Mä olen sitä aikoinaan maistanut joskus toistakymmentä vuotta sitten tuolla jossakin Heinolan takana kesämökillä. Ja ihastuin siihen totaalisesti, mutta sitä ei siihen aikaan saanut Suomesta ollenkaan. Myöhemmin sitä on kyllä saanut, mutta mä oon unohtanut sen. Torstaista saakka se on ollut Lidlissä myynnissä, niin mä kävin ostamassa pari tuubia sitä nytte. Niin katsotaan mikä tuote se on ja miten minä sitä käytän. Tai miten minä sitä opin siellä Heinolassa kesämökillä käyttämään. Et sen verran tehdään tuon kahvinkeiton ohessa, kun ei päästy paistaa kerta makkaroita perhana. On muuten aika kivikkoiset rannat. Mutta tasapaino tulee hyväksi, kun kävelee näitä kiviä täällä. Onpas tossa nätinäköinen kivi. Kyllä mä olisin tuonut tänne se oman grilli, jos mulla olisi ollut ne makkarat mukana. Mä olisin jo tähän mennessä kerkinyt grillaamaan ja suorittaa esittely. Mutta miten voi ollakin miehellä näin lahopää? Mä tietysti innoissani lähdin, kato kun vaimo ei tullut mukaan tai Marita ei tullut mukaan, niin mä ajattelin, että no nythän tässä tulee ihan A-luokan matka, että vaimo jää kotia, niin saa ihan yksin mennä. Niin hirveetä intoa puhkuen lähden menemään ja puolet tavaroista jää sitten kotia. No, semmoista se on. Täällähän on toinen tämmönen nuotiokatos. Ihan kivan näköinen. Tää on aivan uusi. Tätä mä en ole aikaisemmin tällä nähnyt. Tai sanoa, että minulle se on aivan uusi. Joo, täällä on varmaan porukkaakin. No hei. Joo, tää on tämmönen esteetön alue. Tänne pääsee ihan pyörätuolilla, jos haluaa, tai lastenvaunuja työntää. Niin. Tätä ei tosiaan viimeksi ollut, kun täällä on liikkunut. Nämähän on todella hyviä tämmöiset tehdyt puiset polut. Noilla kohti tuossa kallion kupeessa, niin me Maritan kanssa silloin ruokaa tehtiin. Joo, lähdetään kohti autoa. Siinä on puuse. En tiedä, onko niitä monta täällä, mutta siinä on ainakin yksi. Ja sitten tässä on meillä puuvaja. Tuossa. Siellähän se metsän siimeksessä parkkipaikan kulmalla, niin Umbrella odottaa kahvinkeittäjää. Kai se on sinne sitten mentävä kahvit keittämään. Vaikka tää on täällä Emäsalon kärjessä ja tänne on aikamoinen matka ajaa, niin kyllä tää todella suositulta tuntui. Eli tuossa näkee vielä vähän paremmin tätä aluetta. Se ei ole iso, mutta tää parkkipaikka tässä ja tämä esteetön kävely, tai tämä tie tässä esteetön, eli pyörätuolellakin pääsee, niin se on tullut meidän viime käynnin jälkeen. Tässä me on aikaisemmin oltu ja kerran oltu tässä jopa yötä. 12 hehtaarin kokoinen alue. Tuolla katselin Tuusulassa, niin siellä oli semmoinen 90 hehtaarin kokoinen alue, mutta kun en ole siellä aikaisemmin ollut käynyt, niin en viittinyt sinne nytkään lähteä. Onneksi on ollut koko matka asfalttia. Se mun kova pesutyö viime viikolla niin ei ole mennyt ihan hukkaan vielä. Onhan on tietysti tullut etukulmasadeet vähän se jo kuraa. Vaikka mä aikoinaan ostin tällaiset muoviset lisät. Tässä on semmoinen 2,5 sentin levennys. Niin kyllä se vaan heittää yli. Tätä olisi tätä samaa tavaraa ollut myöskin 5 senttisenä, mutta mä ajattelin, että se on liian leveä. Tää on hyvin pysynyt kiinni. Tää on pelkästään 3M-teipillä kiinni tässä reunassa. Todella hyvin toiminut. Ei muuta kuin sisälle kahvinkeittoon. Jääkaappi siellä pitää oluita kylmänä. Samalla kun mä ostin itselleni munkin, niin mä ostin yhden alkoholittoman alueen ja ajattelin, että juonpa sen tuon makkaran kanssa, mutta eipä juoda nyt. No, mä menen sisälle. Tämmöiset, ne on nyt sitten reissumiehen eväät. Siinä on unkkirinkeli, tommonen nakki kroisantti, 7 minuutin kananmuna ja sitten tätä näin, tätä minun paprikatahnaa. Tää on tosiaan unkarilainen paprikatahna ja
nähdäkseni unkarilainen. No kumminkin jostakin sieltä päin, ei nyt ruveta väittelemään. Niin. Tää on mieto sellainen ja tää on todella hyvä. Mä oon tottunut sitä syömään kananmunan kanssa aamiaisella. Silloin kun sitä on ollut. Edellisen kerran ehkä joskus 10 vuotta sitten. Tätä löytyy myöskin vahvempi. Mä ostin myöskin sellaisen, mutta kun Marita ei ollut tätä aikaisemmin maistanut, niin aloiteltiin tällä miedommalla. Me ruvetaan nyt syömään sitten tätä vaatimatonta grilliateriaa. No, meillä on vielä illaksi grillimakkarat tulossa ja sitten tehdään se meidän parvekkeen grillillä ja mä näytän teille, että mikä se oli se maailman ihme, josta nyt on koko päivä kohta hopoteltu. No, mä juon kahvit tässä ja sitten lähdetään kotiin. Maistetaanpas sitten tätä ihan, miltä se maistuu. Tää on oikein reilusti. Oi, on hyvä. Ei tarvitse mitään suolaa tähän kananmunaan. Tässä on selvä paprikan maku, mutta semmonen savuisen tulinen. Toivon, että tulee äkkiä Lidlin taas Unkariviikot tai mitkä lieneekään viikot sieltä, niin pääsee maistelemaan tätä. Kyllä se niin hyvältä näyttää ja ennen kaikkea maistuu. Maritakin tykkäsi tässä. Tää voi olla muuten hyvä eväs semmoiseen pieneen lauantai- tai sunnuntai-aamun kankkuseen. Se taisi olla niin, että silloin kun me tätä siellä Heinolassa maisteltiin, niin taisi olla, että oli aamulla vähän pääkipiä kaikilla. Joo, kyllä tänne tarvitsee tämmöisiin eläkeläisten niin kuin minä, niin tulla käymään vaan arkipäivisin. Silloin täällä on semmoista mukavaa rauhaa ja ei ole kaikki nuo nuotiopaikat sillä tapaa täynnä, että pääsee vähän tulistelemaan ja niin edelleen. Sunnuntaisin on sitten näiden töissä olevien vuoro käydä täällä lastensa kanssa. Mä jatkan kahvijuontia ja syön kohta tämän monkkirinkeli. Kahvit on juotu ja sitten ei muuta kuin kotia kohti. Onneksi parkkipaikalla ei ole montaa autoa, niin on helppo lähteä. Sehän kävi sillä tavalla, että tuo toinen kamera tuossa noin, niin sehän lopetti toimimiseen kokonaan. Päästiin me silti täältä pois ja sai vähän kuvattuakin lähtöä. Mäitään kotia kohti ja sitten illalla grillataan. Lupaan sen. Sitä rupes vettä tulee sit ihan oikeesti. Aletaan pienolla kotipuolessa. Grillausmatka on sitten tehty ja olemme saapumassa juuri kotia. Grillausmatka, jolla emme grillanneet makkaraakaan. No, nyt ollaan kotona ja sitten iltapäivällä päästään, tai kohta illalla päästään grillaan. Hei Siri, soita puomi. Meillä kun ei tuohon pihaan pääsi ilmeen puomi nouse, niin mä oon tuohon laittanut tuon puomin puhelinnumeron kännykkään ja se soittaa nätisti ja puomi aukeaa ja minä pääsen pihalle sisään. No hei, sitä ollaan sitten kotiparvekkeella. Ja kun makkarat ei tullut Ekivaararin tykö, niin Ekivaararin piti tulla makkaroiden tykö, eli takaisin kotia. Nyt meillä on tässä grilli, näette sen kohta, ja tuolla meillä on makkarat, ja sitten meillä on täällä se ihme vempa, jota käytetään tänne. Älkää nyt naurako sitten, kun näette sen. Me ruvetaan nyt laittamaan tämän päivän päivällistä. Maritan ei tarvitse tänään mulle mitään valmistaa. Mutta oli se hyvä, että sen soitti. Muuten mä olisin laittanut kaikki sinne valmiiksi ja sitten huomannut, että missä on makkarat. Lähimpään kauppaan oli semmoinen ehkä 30 kilometriä sieltä. Eli Porvooseen asti olisi pitänyt ajaa, että olisi saanut sitten makkaraa. No, nyt ruvetaan laittaa kumminkin makkaraa, niin saadaan tämä asia hoidettua. Joo, eiköhän me sitten oteta makkarat esille ja leikkuulaudat. Siinä mulla on leikkuulauta ja siinä on puukko, jolla saadaan vähän viiltoja ja siinä on vielä toinen leikkuulauta. Ja normaalistihan makkarat saadaan pientä tämmöistä uraa, kun käytetään tällaista. Tää on hidasta ja veitset likaantuu ja niin edelleen. Mä tein sit sillä tapaa, että mä päätin hankkia tämmöisen kunnon pempaimen ja nyt näytetään mikä se on. Temusta hankittu aivan ihmevekoti. Se on tässä. Katsokaa vähän. Se laitetaan tuohon. Makkara siihen ja eikö tullutkin hienot urat? Eli tämmöisen minä hankin. Sitten vaan toiselle puolelle samalla lailla. Tuosta urat. Ja siinä näkee, miten kaunista uraa on. Hienoa se on sitten, kun saadaan se tuonne grilliin ja se oikein ruskistuu. Joo, tämähän käy, että mä voin rupea nyt niin kuin tukku grillaajaksi, kun mulla on tämmönen hieno vempain. Mä käytän tätä tämmöisiin viiltojen tekemiseen. Ainoa, missä tää ei ole hyvä, niin tuossa kuorellisissa makkaroissa.
niissä tämä ei jostakin syystä oikein toimi. Mutta tämmöinen Balkan, jos ei ole kuorta, niin tämähän on ihan ehdoton. Mä kyllä kokeilin näitä myöskin tämmöisiä kuorellisia makkaroita, että miten näihin onnistuu laittaa, mutta näissä tämähän on aika leveä, niin näissä se täytyy tehdä sitten näin. Siihenkin kyllä saa silloin kauniit viilot, mutta se ei käy ihan yhtä helposti. Siihen täytyy käyttää pikkasen tämmöistä miehen voimaa, mutta siihen se tulee. Ja vielä yksi. Se on hyvä, kun se jää kiinni tällä tapaa ja sitten se lähtee irti ja siitä näkee sen. Eli tämmöinen idän ihme maksaa hiukkaa yli 10 euroa. Ei tarvitse käyttää enää tällaista näin kuin on tällainen. Eikö ole hieno juttu? Kaikkea se ihminen keksi. Saa näkee, näettekö tätä toista kertaa sitten jossakin tuolla kesäkäytössä. Ehkä ette. Ehkä mä palaan tähän, saa näkee. Nyt pannaan makkarat grilliin. Katsotaan, miten ne alkaa sitten tuossa grillissä näyttää, kun ne ovat saaneet vähän väriä ja kuumuutta. Oho, sieltähän meinaa lähtee mun kallis työkalu ihan lentoon. Joo, meillä on tämmönen hieno sähkögrilli täällä kotona, niin tällä joskus grillataan makkaraa tai jotakin vihanneksia tai niin edelleen. Niin odotetaan, että ne saa vähän väriä ja näette, miten hienot raidat siihen tulee. Ja sitten sen jälkeen käännetään. Katsotaan sitten, miltä meidän makkarat näyttää tällä hetkellä. Joo, siinä. Aika hyvän näköinen kolekki. Nyt käännetään nämä ja antaa sitten grillautua tuolta toiselta puolelta. Siinä ne nyt on kuin 5 marjaa ja odottaa, että tämä toinen puoli lämpenee, niin me päästään syömään. Meillä alkaa nyt makkarat ole siinä mallissa, että me otetaan ne tuohon lautaselle ja minä vien ne tuonne keittiöön. Nämä on ihan hyvän näköisiä, niin kuin näkyy. Nämä kun syö, niin tulee todella täyteen. Makkarat on sitten pöydässä ja tämän päivän makkaran grillausulakka alkaa olemaan tässä. Ekivanari lopettelee tämän videon tähän kotiparvekkeelle ja katsotaan, mitä tehdään sitten ensi perjantaina. Todennäköisesti jotakin ranskalaista aamiaista tai ranskalaista lounasta. Tässä muuten mulla on minun itse ottama valokuva ja se on tuolta noin Viron puolelta Tallinnasta, Piritan satamasta. Se on ilta-auringossa otettu valokuva, kun oltiin aikoinaan veneihmisiä, niin tuommoisen sieltä väänsi. Jees, mutta tässä kaikki tällä kertaa. Ensi perjantaihin, moi moi!